tervetuloa seuraamaan uutta videota. Minecraft Let's Play jakso 1.3, nimittäin 13. Ja tänään me rakennetaan mob farmi, tai siis semmonen mob spawner juttu, mihin spawnaa niitä zombeja ja semmosia, ja me saadaan siitä paljon hyvää kamaa. On hyvä päivä tehdä Minecraftia, koska tänään tehdään mob farmi, tai semmonen joku juttu. Ja tänään on myös kaiuttimet saatu vihdoinkin toimimaan. Niin nyt tekin saatte kuunnella ääniä, mitä tässä nyt kuuluu. Let's go! Minecraft jakso 13. Mukana vaan ollut nyt vähän päälle vuoden. Kiitti 160 tilaajasta. Tää on oikeesti niinku tosi paljon. Mä kiitän teitä kaikki, jotka seuraa mua ja katsoo näitä videoita. Ja kiitos oikeesti näistä kaikista tilaajista. Tavoite tämän vuoden päätteeksi olisi 250. Niin katsotaan saadaanko se. Mut kiitos kaikille, jotka tilaa mua. Ja muistakaa jakaa mun kaikkia videoita teidän kavereille, jos jaksatte. Mutta eiköhän vaan videon pariin. No niin, mullahan täällä on jo pari stäkkiä tätä cobblestonea, mitä me tullaan tarvitsemaan siihen meidän rakennelmaan. Eli mennään vaan aloittaa sitä meidän jos mä nyt voisin rakentaa se ainakin tähän. Mun muistaakseni se oli silleen, että siinä sisällä menee 9 blokkia, eli 3, 3 ja 3. Miten meni jostain etsiä lisää cobblestone? Miten tää tekee täällä? Puitteen sisällä, niin. Mitä sä myyt? Mitä sä myyt? Nyt vitsit. Aika huonoja kyllä. Oho. Mä nyt kerron teille mun pläänin. Tähän tulisi niitä hoppereita niinku ihan normaalissa. Tähän päälle tulisi niitä niinku niitä tulijuttuja, niitä campfireita. Ja sitten tähän alle tulisi ne chestit. 3 chestiä. Ja sitten siihen tulisi vielä siis ne hopperit, mitkä ottaa tähän chesteihin. Ja sitten tonne ylös mä rakennan 3 blokkia noista, 3 blokkia noista, 2 blokkia noista ylöspäin. Sitten mä otan vedet siihen kulkuväylöille, niin kuin näitten päälle. Sitten mä otan ne vedet silleen, että se vesi just menee niin kuin silleen, että se ei mene sinne alas. Se jää just siihen reunalle. Ja sitten
mä vaan teen siihen katoon ja otan kaikki torchit pois ja sit se on valmis. Ja sit se niinku alkaa tuottaa vaan itsestä XP:tä ja sitä kaikkea mitä mun mielestä nyt saa. Mä veikkaan, että tätä me ei tänään saada valmiiksi. Ensi jaksossa sit tehdään tätä ainakin tehdään niinku enemmän ja sitten mennään varmaan mainaamaan. Mutta tämä jakso alkaisi olla varmaan tässä, eli ei se ole muuta kuin kiitos ja hei hei!